jotain ja meikäläinen on menossa tässä töihin. Kyllä tänä polkahaisen olen nyt. Ei toinen aikaisin lää sitten, kun on vähän ollut tuo aamuisin, niin nyt vähän semmoista ja tämmöistä. Ja oikki ottu kalaa otsanut kunnolla, niin en ihan aamuhämäränä nyt hyökännytkään, vaan lähettiin näin ja suuta katsotaan. Eikä se päivä sitä edistyy. Joo, ja näin on kotiuduttu töistä ja nuoma on ihan tulessa. Ihan on niinku palannut. Paloo tuossa tuolla nuoma järvellä, kun se aurinko on jo aika hyvin paahtaa sinne päivän mittaan ja näin. Niin vaikka jo tarttua väriä. Kohta sitä on niinku ruskea niinku sanonko mikä ja näin poispäin. Ja, mutta ei sinne mitään, pari tunnin päästä lähti tuosta lapset sitten hakemaan ja näin niikkästi. Keksin semmoisen laulun tuossa kanssa, minkä voisin pitäisi lepyyttää laulun, niin se menee näin. Mä höylään sua edestä ja takaa, näin sulle orgasmin takaan. Mä höylään sua edestä ja takaa, di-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 di. Oi vittu! Saatana! Joo, eihän se kamera meinaa pysyä tuolla paikalla, niin mitäs mieltä te olette ihmiset? 8. tuotantokauden tavallaan lopun käänteestä ja siitä, kun vanha näyttelijä palasi takaisin ja mitenkö se tästä sitten vielä kääntyi ja kesällähän sitten alkaa 9. tuotantokausi sitä, mitä sitä ennen kerkii ja tapahtua, niin mitä mieltä olette tästä käsikirjoituksesta? Minkälainen käsikirjoitus on ollut nyt tähän asti? Eiköhän se selviä siitä. Mutta joo, nyt minä menen sen lapsia hakemaan ja ei siinä mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan asiaan seuraavassa videossa.